Oikein hyvää uuden vuoden päivää. Vuoden ensimmäisen päivän juhlallisiin perinteisiin kuuluu tasavallan presidentin uuden vuoden puhe. Presidentti Sauli Niinistön puheeseen voitte valita myös tekstityksen suomeksi tai ruotsiksi. Nu får vi höra republikens president tala inför det nya året. Kansalaiset, kun minut oli valittu tähän tehtävään, toistin virkaanastujaisissa, mitä olen pitänyt ja pidän tärkeänä tälle kansakunnalle. Sitä kuvaa kaksi sanaa, oikeudentunto ja eheys. Olemme viimeisen parin vuosikymmenenkin aikana kokeneet paljon sekä kovia että hyviä. Nyt on päädytty taas ennen kokemattomaan ja hämmentävään aikaan, jossa talouden hallinta ei enää olekaan vain omissa käsissämme. Kaiken tiedon, taidon ja osaamisen lisääntymisen myötä maailmasta ei ole tullut selkeämpi ympäristö toimia ja sopeutua. Pikemminkin on käynyt päinvastoin. Globalisaatio näyttäytyi ensin yhtenäistymisenä ja jopa samanlaistumisena. Nyt se näyttäytyy myös vallan ja vaurauden uusjakona, joka koskee kaikkia ja jossa kenenkään menestys ei ole itsestään selvää. Kenellekään ei ole täyttä varmuutta tämän kehityksen tulevasta suunnasta. Meillä on lausuttu paljon vakavia varoituksen sanoja, aiheellisestikin. Nuo viestit ovat varmasti myös hämmentäneet lisää. Samalla kun pelätään lisääntyvää työttömyyttä, niin ennustetaan tulevaa pulaa työntekijöistä. Tai kun vaaditaan menoleikkauksia, niin toivotaan myös lisäkulutusta tulevan kasvun alustaksi. Suomella onkin kaksi osin päällekkäistä ja osin ristikkäistä ongelmaa. Suomi velkaantuu, ehkei nopeammin, mutta kepeämmin kuin koskaan. Suomi ei koskaan ole ikääntynyt niin kuin nyt ja lähivuosien aikana. Ainoa yhteinen lääke näihin kahteen vaivaan on kasvu, eikä senkään varaan voi nyt tuudittautua. Siksi kumpikin vaiva vaatii myös omat, vaikeasti nieltävät rohtonsa. Vaikeita poliittisia päätöksiä edeltää aina toistensa ohi puhumisen aika. Nyt se on kulumassa loppuun. Käsillä on ratkaisujen aika. Kannustan hallituksen ja eduskunnan jäseniä rohkeuteen. Pienimmän yhteisen nimittäjän etsiminen ei nyt riitä. Suomen kansa on harvoin rankaissut, usein kyllä palkinnut, rohkeuden nähdä oikeuden tuntoisesti oman etupiirinsä ulkopuolellekin. Toivotan teille kaikille hyvää alkanutta vuotta ja Jumalan siunausta.